Näin. Eli tosiaan tänään olisi tarkoitus miettiä, että miten katselmoinnilla voidaan varmistaa tunnistettuja tarpeita ja tavoitteita, mitä itsen käytön suhteen siellä organisaatio asettaa itselleen. Ja ihan tuolla lopussa niin myös puhun noista kehittämismahdollisuuksista, ihan uusista, mitä on tulossa, ja ihan viimeaikaisemmista, mitä on tullut, että tuutte tietoiseksi niistä. Ne on mielenkiintoisia juttuja, millä myös voidaan viedä itsen käyttöä eteenpäin. Toki nämä katselmointiasiat liittyy myös sitten siihen, että miten sitä omaa toimintaa kehitetään eri osa-alueilla. Semmoisena johtavina aiheina tänään on varmasti niin analytiikka, miten sen käyttöönotossa, kun sitä otetaan enemmän käyttöön. Monet teistäkin on hankkeissa mukana, missä analytiikka on keskeisesti mukana, niin miten itsissä analytiikka toimii parhaiten ja antaa teille sitä tehoa irti, mitä siltä ehkä odotattekin. Tiedonsiirto on kanssa yksi iso juttu, mitä pitää ja on hyvä miettiä, koska sillä varmistetaan se, että sivustolla olevat asiat toimii ja palvelee niissä tavoitteissa, mitä olette asettanut. Myös katselmointiin voidaan sanoa, että kuuluu tämmöinen käyttöliittymän puhtaana pitäminen, siistiminen varmistamalla siitä, että se käyttö on mukavaa ja sujuvaa eri rooleissa toimivilla henkilöillä. Ja pääkäyttäjien toimintaa on aina hyvä miettiä, miten se pääkäyttäjyys ilmenee organisaatiossa, voidaanko sitä kuormaa jakaa sillain, että omistajuudet ja vastuut ei ole vain yhden kahden henkilön niskassa. Ja näitä sitten käsitellään sieltä niistä eri lähtökohdista, mitä olette tavoitteeksi asettanut. Ja nämä tavoitteet, niin tavoitteitahan pitää aina olla, kun itseäkin käytetään. Ja ensimmäiset tavoitteet on tullut aina käyttöönottoprojektissa jo. Siellä on mietittynä muutamia tavoitteita. Ja osa teistä on uusia itsekäyttäjiä, toiset on käyttänyt itseä pidempään. Eli se on ihan luontaista, että tavoitteet ja tarpeet elää siinä. Mutta nämä kaikki tavoitteet ja tarpeet, mitä tähän on kerännyt, ne on itse asiassa kerätty teidän sanomina sieltä käyttöönottovaiheen alusta. Ja se, että nämä on siellä tullut tunnistettua, niin ei tarkoita sitä, että näiden kanssa ollaan missään vaiheessa valmiita. Eli sehän tässä on mielenkiintoista, että uusia mahdollisuuksia tulee koko ajan lisää ja sitten näidenkin parissa ne mahdollisuudet kehittyy. Eli pääkäyttäjyys on tietynlaista ohjaamista, että sitä laivaa, itse laivaa siellä omassa organisaatiossa, niin sitä pitää ohjata koko ajan. Että se ei toki tarkoita sitä, että koko ajan pitää intensiivisesti tehdä itsessä asioita. Suurin osa pääkäyttäjän toimesta, mä uskoisin, että on kyllä itsin ulkopuolella, mutta niillä on vaikutus sitten itseen. Näistä ensimmäisenä isona on tämä analytiikka, että miten se data, mitä syntyy toiminnan tuloksena, miten sitä voidaan hyödyntää. Ja jotta tätä dataa syntyy ja sitä voidaan hyödyntää, niin siihen liittyy useita näkökulmia ja asioita, mitä pitää huomioida. Eli analytiikkaa tarjoillaan itsessä, voi sanoa, kaikissa rooleissa toimiville, niin opiskelijoista sinne oppilaitosjohtoon. Ja tänään ehkä enemmän puhutaan tästä edistyneestä raportoinnista ja data warehouseista, mutta on hyvä tunnistaa, että kursseillakin 360 raportit tuo esille siitä kurssista, miten se toimii, miten siellä toimitaan. Ja tässä nyt sitten voidaan vaikuttaa kyllä monilla tavoin. Se mikään datapointti, mikä tuonne raporttiin eksyy, niin ei se sitä voi katsoa ihan yksien lasien kautta, eli siihen voidaan vaikuttaa kyllä monella tavoin, ja osa niistä tavoista, niin voi sanoa, että kuuluu tämmöiseen katselmoinninkin piiriin, esimerkiksi miten malleilla saadaan yhtenäistettyä asioita, niin sillä on suoraa vaikutusta myös raportissa olevaan dataan. Mutta nämä edistyneet raportit, jos lähdetään siitä näkökulmasta, niin nehän on meillä lisäpalvelu, mutta aika monella teistä se on hankittuna. Ja sieltä järjestelmän valvojat näkee näiden raporttien kautta hurjan määrän erinäköistä tietoa.
Ja niitä löytyy paljon, 14 perusraporttia, niissä on osaraportteja tai aliraportteja, melkein 100 kunta, että siellä on hurja määrä dataa. Ja näitä perusraportteja, niin toki niitä voidaan, ja niistä varmasti selviääkin paljon tietoa, mutta sitten tulee kustomoidut raportit. Että jos tunnistetaan jonkinnäköisiä tavoitteita, mihin ei saada sitten analytiikasta esimerkiksi tukea, tai ei voida peilata sitä kehittymistä analytiikan tietoihin, niin silloin kannattaa miettiä, että olisiko tämmöiset kustomoidut raportit se ratkaisu siihen. Eli kustomoituilla raporteilla, niin niissä on tarkoitus, että saadaan esille nostettua niitä tilanteita ja niitä tilanteita tukevia tietoja, mitä te tarvitsette, jotta se päätöksenteko voidaan pohjata sitten, että se on suunnitelmallista. Ja kustomoituja raportteja rakennetaan sitten yhdessä meidän itsiläisten kanssa, ja niistä kannattaa olla yhteydessä, jos kiinnostaa. Ja näiden edistyneiden raporttien rinnalla on toki sitten, tai sanotaan edistyneitä raportteja, niin sinne no kustomoidut raportit tuo oman lisänsä, ja sinne voidaan sitten raportti rakentaa hyvin pitkälle niistä lähtökohdista, mitkä teille on asetettu tavoitteeksi, jotta te saatte sen tuen. Mutta on myös mahdollista, että siellä käytetään data warehouse. Mutta jotta nämä raportit ja data warehouseissa oleva data, niin jotta siitä saa parhaan mahdollisen tehon irti, niin on hyvä tunnistaa se, että itsiin pitää tuoda sen datan analyysiä varten riittävä määrä tietoa, jotta se analyysi voidaan muodostaa. Ja tätä tietoa voidaan kuljettaa eri väyliä pitkin itseä. Ja hierarkiat on toki varmasti jo teille pääkäyttäjänä hyvin tuttua, eli hierarkiarakenteet auttaa siinä, että voidaan suodattaa näihin raportteihin sitten kohdennetummin sitä tietoa esille, mitä tarvitaan. Kurssin tiedoissa on myös kenttiä, esimerkiksi synkronointiavaimet, koodit ja otsikot, josta saadaan sitten suoraan tietoa tai sitten se saadaan sieltä pilkkomalla se tärkeä tieto, jota voidaan sitten esimerkiksi näissä kustomoidussa raportoissa hyödyntää, jotta saadaan vielä tarkemmaksi tai sanotaan saadaan sellaisesta osajoukosta poimittua se tieto, mitä ei suoraan näiden esimerkiksi hierarkioiden kautta pystytä sitten keräämään. Ja käyttäjiin liittyvää tietoa voidaan kuljettaa muun muassa käyttäjän synkronointiavaimissa, jossa sitä sitten voidaan kanssa poimia pois tai poimia esille ja sitä kautta yhdistellä sitten käyttäjiä tietyistä näkökulmista. Jos näitä tietoja ei tuoda itsiin, niin silloin tulee mahdollisuudeksi se, että tämä tieto on muissa järjestelmissä ja silloin itsistä voidaan tämä tieto ottaa pois. Ja sitä varten on meillä se data warehouse, siellä on datarajapinta, jonka kautta sitten te saatte pääsyn tähän jokseenkin samaan tietoon, mitä on näissä edistyksellisissä raporteissa, ja sitten voitte yhdistää sen muihin tietovarantoihin ja sitä kautta saada kokonaiskuvaa. Eli on kaksi puolta. Joko sitä tietoa tuodaan itsiin vielä lisää, tai sitten itsestä otetaan tieto ja sitten yhdistetään se muissa palveluissa. Ja on hyvä miettiä, kun katselee sitä edistyksellisen raportoinnin puolta ja siellä olevia asioita. Että vähän sama kuin itsin käyttöönottovaiheessa, kun tehdään arvauksia, että hei, tämmöinen hierarkia voisi toimia. Nehän on hyviä arvauksia. Me toki pyritään teitä tukemaan siinä, että ne osuisi aika hyvin kohdilleen, mutta tuntematta vielä organisaation toimintatapoja, sitä, miten siellä tehdään asioita, niin ne on kyllä meiltä arvauksia. Ne arvaukset pohjataan niihin tietoihin, mitä meillä on vuosien varrella syntynyt, ja sitten keskustelemalla niistä ne tarkentuu jo heti siinä käyttöönottovaiheessakin, eli hyvin aikaisessa vaiheessa. Mutta se toiminta muuttuu teilläkin, ja meillä on useampia asiakkaita, joilla hierarkia uudelleenrakentamiset on esimerkiksi ajankohtaisia, ja sitä kautta myös kun on ymmärretty, että miten itsissä syntyvä tieto, miten se voi palvella teitä, niin sieltä tulee myös niitä oikeastaan yksityiskohtia, mitkä voi vaikuttaa ihan hierarkiarakenteisiinkin.
Eli nämä ei ole yksiselitteisiä, nämä ei ole helppoja asioita ymmärtää, ja näissä on varmasti hyvä, että ollaan yhteyksissä ja aloitetaan se keskustelu ja miettiminen niistä tarpeista, mitä olette tunnistaneet. Mutta itse olen tällä hetkellä useammankin asiakkaan kanssa miettimässä hierarkioita uusiksi, tiedän, että noista syntyy mielenkiintoisia keskusteluja, koska mikään ei ole semmoinen mustavalkoinen tai yksiselitteinen, että sitä voidaan lähestyä useammasta näkökulmasta. Mikä on sitten organisaatiolle se kaikista edullisin, niin se nousee sitten keskustelun ja suunnittelun myötä esille. Itse näissä edistyksellisen raportin raporteissa, niin siellä on sitten suora vaikutus näillä tiedoilla, miten esimerkiksi miten hierarkia rakennetaan, millaisia erinäköiset asetukset. Eli näiden ymmärtäminen alussa ja siinä, että jos niitä alussa otettu käyttöön, otetaan käyttöön jossain muussa käytönvaiheessa, niin ei välttämättä tule ennen kuin sitä oikeasti alkaa käyttämään sitä kokonaisuutta. Ja esimerkiksi nyt vaikka hierarkiat, niille on muitakin perusteita, mistä ne voi rakentua, mutta analytiikka on yksi. Ja sitten esimerkiksi profiilit. Millaisia käyttäjäprofiileita sivustolla ylläpidetään tai luodaan? Sitä on hyvä kanssa miettiä tästä näkökulmasta. Toki se on myös siellä, kun toimitaan sitten näiden raporttien ulkopuolella, niin on hyvä muistaa, että ei luoda välttämättä uutta profiilia sen takia, että se analytiikassa tulee esille. Se voidaan tuoda mahdollisesti muitakin tapoja käyttäen. Se tieto tai se raportti voidaan tuottaa, jossa tämä ikään kuin tiettyyn profiiliin, niin sanottuun profiiliin syntyvä tieto on esillä. Eli profiilien luonnin kannalta kannattaa aina ajatella, että se on aika järeä työkalu. En sano sitä, etteikö niitä voisi näiden kuuden perusprofiilin rinnalle luoda lisää, mutta aina hyvä miettiä ne tarpeet, mistä se uuden profiilin luonti lähtee liikkeelle. Ja arviointiasetuksia, niitä on kanssa, tai sanotaan asetuksia arviointiin liittyen löytyy oppimistavoitteista, löytyy arviointiasteikoista, niin nämä on hyvä käydä läpi ja kysellä meiltä niin kauan, kunnes saa sen tiedon, että ymmärtää, että mikä se vaikutus on. Näistä on dokumentaatiota, mutta sen dokumentaation yhdisteleminen voi olla aika työlästä ja sitä varten ollaan me asiantuntijat, jotka autetaan teitä ymmärtämään, että miten mikäkin vaikuttaa missäkin. Esimerkiksi just täältä varmasti monet teistä tunnistaa nämä oppimistavoitteiden raporttiasetukset ja siellä olevat nämä kyseiset kentät, että kun niitä otetaan käyttöön, mitä niihin kannattaisi kirjoittaa. Tämä on aina mielenkiintoisen keskustelun paikka, kun tänne päästään. Ja täällä on hyvä yhteys sitten. Tässä tämä yhteys, mikä tuossa nuolella on kuvattu, niin nämä on eri raporteista tai eri saiteilta. Eli tarkoitus tuossa on kertoa, että noin raporttiasetuksissa käyttöön otettavat nämä tilat tai tulosten tilamääritykset, niin ne todellakin näkyy siellä edistyksellisen raportin puolella ja on sillä tavalla auttamassa suodattamaan sitä oikeaa tietoa esille. Tämä Data Warehouse, niin se tulee tämän edistyksellisen raportoinnin mukana ja siihen tulee sitten pääkäyttäjille tulee tai kenelle halutaan, niin siihen tulee tunnukset, joilla sitten sieltä rajapinnasta pääsee kyselemään tietoa ja yhdistelemään sitten näihin muihin palveluiden tietoihin. Se on kuullut tähän kokonaisuuteen. Sitten jos puhutaan toisesta isosta teemasta, mikä liittyy usein katselmointiin ja kehittämissuunnitelmiin, niin on tiedonsiirto. Tiedonsiirrossa on monia kohtia, mitä on hyvä miettiä ja ensimmäiset konkreettiset, mitkä välittyy oikeastaan opettajille ja opiskelijoille, oppijoille, on se, että millainen on se kurssi, joka tiedonsiirrossa, tai tämä ei vaikuta vain tiedonsiirron myötä syntyviin kursseihin, vaan mikä ohjeistetaan sitten, jos tehdään manuaalisesti kursseja, niin mikä ohjeistetaan, että on hyvä olla kurssikokonaisuus itsessä. Eli yksi kurssi, mikä se on. Ja jos puhutaan tiedonsiirron näkökulmasta, niin tähän kurssiin voidaan vaikuttaa monilla eri tavoin. Ja se, että lähdetäänkö siinä rakentamaan, kuinka
ikään kuin valmista kurssia tiedonsiirron automaation myötä, niin siihen sitten vaikuttaa oikeastaan mun mielestä on hyvä lähteä niistä tarpeista ja tavoitteista aina, että miten tämä tiedonsiirto palvelee opettajaa, kun hän on luomassa ja rakentamassa kurssia. Tiedonsiirron ja automatiikan näkökulmasta niin aina kyseessä on kuitenkin se näkökulma, että on suunniteltu tiettyjä yhteisiä malleja, tiettyjä yhteisiä asioita on sovittu, jotka sitten halutaan kytkeä tähän tiedonsiirtoon ja sitä mukaan levittää se mahdollisimman laajalle organisaatiossa. Ja tällähän nyt on pelkkiä hyviä vaikutuksia, mutta te tuutte niin monista eri organisaatioista ja yhdenkin organisaation sisällä on useita eri tarpeita. Että tähän tiedonsiirtoon niin yksi ratkaisu, miten kurssi rakennetaan, ei varmastikaan tuota sitten kaikkia opettajia tai kouluttajia tyydyttävää ratkaisua. Eli siinä mielessä niin tuota kannattaa kanssa koko ajan miettiä, että mikä se hyöty on, kenelle ja kuinka sitä voidaan levittää ja laajentaa siinä omassa organisaatiossa. Meillä on ensimmäisiä tapauksia lähdössä liikkeelle sitten näistä seuraavista. Eli hyödynnetään laajemmin olemassa olevaa tietoa ja olemassa olevan tiedon rakentaminen meidän organisaatio-apin kautta kurssille valmiiksi, niin se on todella mielenkiintoinen mahdollisuus. Eli jos esimerkiksi niissä käyttäjähallintajärjestelmissä on hyvin kuvatusti ja sanotaanko vielä yhteisesti olette sopinut sitä, että miten sitä tietoa ylläpidetään, että se on laadukasta dataa, niin on hyvä miettiä, että hei, miten tämä palvelisi itsessä. Ja se voidaan näiden tämän meidän organisaatioapin kautta niin rakentaa esimerkiksi kurssille valmiiksi. Ja se on mielenkiintoinen mahdollisuus ja varmasti tullaan tästä kertomaan lisää, kun näitä ensimmäisiä toteutuksia Suomesta tähän kenttään tulee. Delta-tiedonsiirto on myös semmoinen, mitä muutamilla asiakkailla on jo otettu käyttöön. Se tarkoittaa sitä, että kun perinteinen tiedonsiirto on se, joka ajetaan kerran yössä, niin Delta-tiedonsiirrossa voidaan ajaa esimerkiksi vaikka tunnin välein, mutta siinä siirretään vain muuttuvat tiedot. Eli jos tulee uusia osallistumisia jollekin kurssille, niin siinä lähtee ne vain sieltä käyttäjähallintajärjestelmästä itsiin. Eli se on hieno lisä ja se palvelee erityisesti, mitä tässä asiakkaidemme kanssa ollaan juteltu, niin tämmöistä työpajamaista toimintaa, jolloin pitää saada hyvinkin nopeasti joku ilmoittautuminen näkymään myös itsessä olevassa kurssiosallistujaluettelossa. Eli olkaa ihmeessä yhteydessä, jos olette tunnistanut tilanteen, että tiedonsiirto ei ole tarpeeksi ripeää tai tarpeeksi frekvenssiltään toistuvaa, että mitä sille voidaan tehdä. Kahdensuuntainen tiedonsiirto tuo mukanaan kanssa hienon kehityksen tähän, ja nythän sinne ollaan saatu tämä oikeastaan itsin puolelta toteutettua tämä vaatimus, että myös arvioitsija ja arviointipäivämäärät siirtyy. Eli kurssista saadaan nämä kolme kriittistä tietoa ajettua sitten eteenpäin. Jos kyse on oppilaitoksista, niin esimerkiksi sinä priimukseen tai studentaan saadaan nämä tiedot vietyä kurssilta. Sitten arviointikirjasta voidaan toki viedä muutakin. Eli ei pelkästään näitä kolmea tietoa, vaan sieltä voidaan viedä keskiarvoja ja yhteenvetoja. Eli taas kerran lähdetään siitä, mikä on tarpeellista ja mikä hyödyntää. Mikä ratkaisu oikeastaan parantaa tilannetta siinä, että ei tarvita samojen tietojen syöttämistä kahteen eri paikkaan. Sehän tässä on kyseessä ja se mä uskon, että jokainen on tyytyväinen siihen, että jos tieto liikkuu käyttäjän sijaan. Tiedonsiirto on voi sanoa yksi merkittävimmistä tämmöistä katselmointikohteista, kun lähdetään katsomaan niitä ihan tämän esityksen alussa olevia tavoitteita ja tarpeita, että ollaanko niiden näkökulmasta tiedon siirrossa otettu kaikki huomioon. Ja käyttöönotossa tänä päivänä aina pyritään kyllä siihen, että se tulee täyttymään, mutta sitten kun käyttöönotto kehittyy, niin käyttöönoton aikana
usein tunnistetaan tilanteita, että hei, tiedonsiirtoa on hyvä kehittää eteenpäin ja sieltä lähtee kehitysprojekteja liikkeelle. Ja näitä kehitysprojekteja, mä uskoisin, että tiedonsiirron näkökulmasta, niin niitä tulee itsin käytön aikana koko ajan. Eli tieto kanssa kypsyy eri järjestelmissä ja eheytyy, ja sitä myötä sitä on helpompi ja parempi hyödyntää sit tiedonsiirron kautta toisessa järjestelmissä. Eli näistä näkökulmista on hyvä miettiä myös sitä, että miten muissa järjestelmissä tietoja ylläpidetään, jotka olisivat yleishyödyllisiä sit esimerkiksi itsessä. Ja tämä kaipaa varmasti sitä, että pääkäyttäjät osaa ohjata ja avata sitä itsin käyttöä ja kertoa siitä sit laajemmin omassa organisaatiossa. Käyttöliittymän siistiminen, eli puhutaan ylläpitotoimenpiteistä ja näistä voi sanoa, että pääkäyttäjällä on semmoinen ohjaava vastuu, mutta on siellä jokainen voi kantaa oman kortensa siihen kekoon. Ja itsissä on paljon toimintoja, olette varmasti siihen törmännyt, ja kaikki ei välttämättä ole kaikkia niin sanottuja turhia tarpeettomia asioita ottanut pois näkyvistä. Eli erinäköisillä asetuksilla voidaan sitten tätä näkyvyyttä ja sen myötä parantaa sitä selkeyttä, mitä se loppukäyttäjä kokee. Eli asetuksia löytyy monista paikoista, ja niissä toki autamme ymmärtämään, jos ei sitä sieltä ohjeesta tai itse kokeilemalla saa se. Toinen siistimiseen liittyvä näkökulma omasta mielestäni ainakin on myös sit se, että miten voidaan selkeyttää sitä, mitä käyttöliittymässä näkyy. Ja erinäköiset kurssimallit, mutta myös muut mallit, esimerkiksi kirjaston käyttö, siellä olevat sieltä erinäköiset template-pohjat, mitä voidaan luoda, niin näillä saadaan myös selkeyttä ja sillä tavalla se siistiytyy, kun ei tämmöinen häly, joka syntyy yleensä siitä, että toteutetaan asioita monilla eri tavoin, niin se ikään kuin siirtyy syrjään. Ja tämä sooloilun tarve myös vähenee, mutta siinä sooloilun tarpeen vähentämisessä niin on varmasti pääkäyttäjillä se isoin työ, että he osaavat kertoa ja luoda sen mielikuvan siitä, miksi näitä asioita tehdään, koska loppukäyttäjillä ei välttämättä ole sitä kokemusta siitä, että mikä se lopputulos ja sitten loppukäyttäjän kokemus sitten, kun tämä saadaan oikeasti käyttöön, tämä yhdessä sovittu malli on. Eli siinä sitä viestintää ja keskustelua varmasti vaaditaan eniten. Ja ihan nimeämiskäytännöt, kaikki tämmöiset, niin ne on semmoisia, mitä siellä kohdataan. Eli toki mekin uudistetaan käyttöliittymää ja esityksen loppupuolella ihan lopussa kuulette uusimmista, mitä on tulossa tämän vuoden aikana, hienoja juttuja, mutta ihan jokaisen vastuu siinä oman toiminnan ja tekemisen myötä. Ja sitten tämä, että millainen on pääkäyttäjä. Pääkäyttäjät, toki jos puhutaan niistä, jotka raportoivat meidän tukijärjestelmään, niin ne on niitä tietynlaisia, ei välttämättä niitä, jotka on siinä isoimmassa roolissa organisaatiota. Eli riippuen organisaation koosta, organisaation sisäisestä erilaisuudesta, niin tämmöinen pääkäyttäjyys voi jakautua siellä useallekin toimijalle. Tässä on sitten hyvä miettiä, että mitkä on mahdollisuudet käyttää niitä niin kutsuttuja hallinnoja, rooleja tai profiileita, mitä itsestä löytyy. Ja ei ole välttämättä pakko, että kaikki on pääkäyttäjiä. Eli tämmöinen katselmointi siihen, että onko ne profiilit oikeasti perusteltuja, koska tänä päivänä GDPR, tietosuoja, tämmöiset asiat on kovin läsnä verrattuna esimerkiksi 10 vuotta sitten olleeseen tilanteeseen. Ja näin tämmöisillä admin-tunnuksilla, joita nämä pääkäyttäjät ja hallinnoijat on, niin heillä on pääsy sitten laajempaan määrään tietoja, jos ei niitä ole sitten osattu kaventaa aina perustellusti. Eli tätä on hyvä sitten, jos he herää epäilys, että onko nyt kyseisillä käyttäjillä turhaan pääsyä tietoihin, niin sitä on hyvä pohtia, että pitäisikö sille tehdä jotain. Sitten löytyy ihan teknisen ja pedagogisen pääkäyttäjän roolien välinen ero, että miten näillä tällaisella roolituksella pystytään sitten tukemaan omaa organisaatiota ja käyttäjiä siellä. Tekniset pääkäyttäjät yleensä ottaa tämmöisistä esimerkiksi pilvipalveluista ja
teknisistä asetuksista enemmän koppia ja pedagogiset pääkäyttäjät sitten miettivät näitä erinäköisiä kurssimalleja ja miten esimerkiksi tavoitteiden kanssa työskennellään, koska niissäkin on ihan paljon mietittävää. Eli tämmöiset roolit on mun mielestä ihan hyvä sopia, koska silloin se selkiytyy, se pääkäyttäjätasoinen toiminta, ja tiedetään, että kuka vastaa mistäkin. Sitten tämä lupaamani suunnitelmakokonaisuuden päivitys, mitä on tulossa. Sen mä halusin nostaa sen takia tähän. Tämä ei niinkään ole, voisi sanoa, ehkä tämmöiseen katselmointimahdollisuuksiin, vaan enemmänkin siitä suunnasta, että miten voidaan kehittää. Täällä on tiettyjä yhteyksiä toki noihin edellä mainittuihin, että mitä tietoja tiedonsiirrossa tuodaan itsiin. Eli meillä on tulossa suunnitelmien päivitys ja se on parasta aikaa työn alla ja se tulee tuotantoon pala palalta kesälomien jälkeen. Ja tuossa on videot näihin meidän globaalikonvention tallenteisiin, joita meillä oli tuossa taannoin, ja niistä saa tämmöistä saa kuvaa siitä, että miten tämä käyttöliittymä tulee muuttumaan. Semmoinen rahoituksen sana, että kaikki ne tiedot, kentät, mitä nykyisissä suunnitelmissa on käytetty, niin ne kaikki säilyy. Ne järjestellään ja sommitellaan ja asemoidaan ja visualisoidaan hiukan modernimmalla tavalla. Eli siitä syntyy se ilmeen paraneminen ja siinä on myös vaikutusta myös ihan siihen, että miten intuitiivinen se on. Suunnitelmista myös näkee jossain vaiheessa suoraan edistymisen ja tilanteen. Että se on hieno lisä siihen, mitä tällä hetkellä niissä suunnitelmissa ei ole. Ja sitten tämä, että ne voidaan kohdentaa osallistujia kurssiryhmiin. Eli tämä kurssiryhmien tulo esimerkiksi tiedonsiirron mukana. Eli kurssillahan voidaan luoda kurssiryhmiä, niin tiedonsiirrolla se voidaan myös tehdä automaattisesti. Ja tällöin, kun puhutaan yksilöllistämisestä, oppimispolkujen näkökulmista ja tämmöisistä, niin tämä on uusi lisä, että suunnitelmakin voidaan kohdentaa jo haluttu osa joukkoista kurssi. Ja sitten suunnitelmien jakaminen eli kollaboraatio, eli toimitaan yhdessä niiden suunnitelmien ylläpidon kehittämisen näkökulmista. Jossain mielessä näitä on voinut harrastaa jo nytkin, mutta nyt näihin tulee ihan aidot toiminnot, jolloin mä uskoisin, että tämä tehostuu, että miten nämä saadaan käyttöön. Eli nämä oli nämä, mitä alkaa tulla heti me puhutaan Start of the Yearista, lukuvuoden alusta, eli sieltä elokuun alun päivityksissä, niin näitä tulee sitten, voi varmaan sanoa, että joka päivityksessä tulee jotakin lisää, eli näitä viimeisimpiä asioita, niin niitä tulee sitten siellä lähempänä loppuvuotta, eli koko ensi syksy on odotettavissa tuon kokonaisuuden päivittymistä. Sitten jos puhutaan näistä uusimmista asioista, no e-portfoliohan on päivittynyt jo tuohon uuteen käyttöliittymään, mikä mun mielestä tekee sen käytön miellyttävämmäksi ja se ymmärretään paremmin, mutta sitten Open Badge Framework eli OBFn integraatio on myös mahdollista. Siitä monet on teistä jo kysynytkin ja jos toi kiinnostaa, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Eli osaamismerkki järjestelmästä tässä on kyse ja se on nyt integroitu sinne itsiin ja se tulee sinne kurssiarviointikirjaan sitten näkyviin. Ja tämä meidän läsnäolojärjestelmä on myös uusittu. Se on mukava, siihen on myös tullut viimeisimmissä näissä päivityksissä lisää ominaisuuksia, muun muassa semmoinen, että käyttäjät voi itse merkitä itsensä läsnä. Tiedän, että läsnäoloja merkitään muuallakin, mutta läsnäolo voi hyödyntää sitten ihan case by case siellä esimerkiksi tietyissä kurssikokonaisuuksissa, jos sen tiedon haluaa tallentaa. Eli näistä kanssa saa kyselemällä tietoa. Näin me aletaan pääsemään loppuun tässä näin. Ja